Mitäs pellelyä tämä taas on? Hyvät kuuntelijat, näin leikkisellä, joskin hieman huonosti muotoilulla repliikillä tervehtii tässä toimittaja vuoristoneuvos Tuura, jonka vaatimattomassa, mutta vastaavasti pienessä toimistossa juomme nyt päiväkahvia. Vähäisestä, ellei lähes olemattomasta koulupohjastaan huolimatta, johtaja Tuura on onnistunut luomaan melkoisen yritysrypäleen, jota johdetaan vaimon isoilla rahoilla ja omistajan pienillä aivoilla, vai olenko nyt aivan väärässä? Onneksi löytyy aina meikäläistä tyhmempi. Toimiluvan! Tämä on kuulepa yksityinen radioasema, eikä tarvitse mitään toimilupia, että sen tietät. Just niin. Tuotahan minä arvailinkin. Ei niillä mitään toimilupia ole. Sen kun töpselit irti vaan! Että mitä te teitte? Vedin töpselin irti. Tässä täytyy olla joku väärinkäsitys. Sen lahnusta ei ole tähän asti kerinnyt mihinkään. Ja nyt se näyttää olevan joka paikassa. Heippa! No sinä se et ainakaan ole luonut uraasi minun saunassa pulikoimalla. Tyttöni mun, oothan sinä mun, minä sun, tule jo, tanssiin, tule kulkurin tanssiin. No mikähän se meidän isiä on kovasti laulettaa? Nyt on asiat taas mallilla. Tää oli hyvä päivä. Panin sen törkyturvan ojennukseen. Eikä oteta pienet sen kunniaksi. No mikä ettei? Toivottavasti tämä vaan pahemmanlaatuinen hallusinaatio. Vaikka vähän päässä heittäisikin, kunhan ei ole totta, mitä silmät kertoo. Nyt ei taidakaan enää ryyppy riittää. Parasta ottaa kunnon kaatokänni. Mitä tämä nyt taas on? Yritän vaan pikkusen parannella yleissivistystä, joka tässä iän myötä on ehkä pikkusen päässyt rapistumaan. Eiköhän olisi syytä aloittaa esikouluasteelta. Jospa Arvo Appiukko ei viittis puuttua ja sekaantua asiaan. Nimittäin tässä ei nyt ole tosiaankaan kysymys mistään helposta palikkatestistä, vaan korkeamman tieton tarkistamisesta. Äiti, hais päänsärkypulverit. No. Nämä Unnon yllätykset saa verisolut taas katkeille. Hiljaa nyt isät, et häiritse Uunoa. Onko se aina tommonen hyvä touhuja? No, pientä hienosäätöähän se kenties vielä kaipaa, mutta muuten kokonaisuus toimii jo varsin moitteettomasti. Jos teikäläinen menestyy missään muussa lajissa kuin nukkumisessa, niin meikäläinen on valmis syömään housunsa. No kamalasti se on tämä Appiukko noiden tekstiilien perään. Kohta se joutuu vetonlyöntien takia syömään koko garderoobinsa. Sehän on vuoristoneuvos Tuura ja hänen vaimonsa. Kyllä. No Appiukko, eikö se kiva, että on vävypoika ressana? Ois muuten voinut jäädä tää linnankutsu saamatta. Huomenta. Ja kyllä sitä taas passaa elää. Bisnekset menee hyvin ja kuntokin on vallan mainio. Tuntuu vähän siltä, niin kuin taas elämäni onnellisin päivä. Sepä hauska kuulla. Tai ei en tiedä sittenkään. Mitä se tiedä sittenkään? Tuota äskeistä teidän ei ehkä olisi pitänyt sanoa. Mitä ei olisi pitänyt sanoa? Tuota, että bisnekset menee hyvin ja kuntokin on vallan mainio ja tämä on elämäni onnellisin päivä. Ja miksi ei olisi pitänyt sanoa? Aina kun herra vuorineuvos aloittaa aamun noilla sanoilla, juuri sen aamun Uno perusteellisesti sotkee. Yleensähän puhelin soi ja sitten on kaikki taas pielessä. Noniin, mitä mä sanoin? Ei voi olla totta. Onneksi Uno alkaa jo vähän rauhoittua. On syytäkin. Jos tulee tuttuja vastaan, niin tunkekaa säkkiä johonkin porttikonkiin. Muuten menee maine lopullisesti. Missä teidän auto on? No 3 korttelin päässä ei täällä ole edes parkkipaikkoja. Menkää edellä vaan. Minä en oikein viittis näyttäytyä siinä porukassa. Kyllä se selvästi rauhoittuu. Ei muuta kuin useasti naamaa. Minä maksan. Pakko tässä ottaa itsekin. Ei tätä muuten luutkaa kestä. Onhan tämän sopimuksen eteen tehty jo niin kauhean paljon työtä. Vuoden verran on tästä rakennusurakasta jo neuvoteltu. Että kyllä minun firman on sen rakennusurakka saatava. Se on ehdottoman välttämätön.
Mikä onks kello noin paljon? Nyt tuli kiire, tärkeä palaveri. Seis! Et ole minnekään! Mulla on tärkeä asia! Ei tämä mikään pelkkä ilmanen ruokailu ollut! Tässä sinun rakas aviomiesi, johtaja Uuno Turhapuro, sitä niinku söi ja lähti. Niin, en ymmärrä. Mutta minä ymmärrän. Parasta aikaa se repi juuri paitaa päältä. Ja minkä takia muka? No se näyttää niille hulttiokaverille mahaansa. Ja kysyy, että oletteko te jätkät ikinä nähnyt näin tätä mahaa? Ja yhdessä vaiheessa se sujautti taskunsa vielä 2 nakkia. Kyllä, minä näin. Sä näpit irti Uunosta! Ja kun en ota. Tikka heti. Ja vain sen takia, että teillä on noin mainio vävypoika. No niin on. Ja pysyy. Just. Vai niin. Täällä se sinunkin hiinukki tuhlaa meiltä pelintöä tämmöisen ökyelämään. Siitä on tehtävä loppu. Taas tekis mieli vähän lisäuttaa. No anna nyt Uunolle se taksiraha ja mene itse sinne kokoukseesi. Anna. Olet kouluttanut tyttärestä niin paljon huonosti, että sen palkka on jäänyt pieneksi. Ja tiedätkö, kuka siitä on saanut kärsiä? Minä, Uuno, siitä on yksin kärsinyt. Minä olen joutunut tinkimään välttämättömistäkin menoista. Mut minä olen kestänyt kuin mies. Ja mä olen kestänyt ihan sun tähtes, appiukko, että se joutuisi naurettavaa valoa huonopalkkaisen vaimoni isänä. Ja siinä sä seisot kuule nyrkit pystyssä olosuhteiden uhri edessä. Eikö sun sydäntässä ole koskaan kourassut tieto, että huonosti hankkiva vaimo on avioliiton tuho? Olen puhunut. Jaak Hartalat. Ai kauheeta. Sain justiin hyvin asiantuntevalta taholta tietää, että ensi viikolla aikovat tehdä semmoisen uuden omaisuusverolain. Ja se uhkaa vietä meikäläisen miljoonista ainakin puolet, ellei heti siirtää niinku rahoja lapsille, niin TMS. Niinkö? Pitäisiköhän meikäläisenkin? No ehdottomasti. Minä ainakin siirrän kaikki varallisuuteni heti tänään jo vävypojalleni. Mutta minulla se on sellainen vävy, että silleen siirrä en penniäkään. No mitä? Äsken te kehuitte häntä niin valtavasti, kuinka hieno mies hän on. Muistin väärin. Kamala ketkuhan se on. Voi sinua hupselia, minkäs taas mulle teit. Minä on taas raskaan. Kyllä. Katso. Sinä se maha taas pömpöttää. Ja isä? Missä on isä? Ei voi olla totta. Me unohdettiin isä. Niin, mutta onnettomuudessa appiukon lompakko tuli kyllä mukaan. Tuntuupas harmoniselta tämä teidän ja appiukon välinen kombinaatio. No, jokunen kerta tuli vähän erimielisyyttä. Vaan sen sanon suoraan, että joka kerta oli kyllä appiukko väärässä. Ja reilusti se pyyski aina anteeksi. Tää? Kun appiukko tekee jotakin Uunolle, niin aina menee miljoona. Niin, toisaalta. Pinäskin 10 tonnia. Voi, sattuko niin pieni nippu? No pannaa tosta toinen kaveriksi. Eikä mitään väliä, vaikka tulisi nuha, on ainakin mihin niistä. Enhän minä voi näitä ottaa. En ainakaan kaikkia. No ei sit. Hovimestari, nurmikolla on roskia, hakekaa haraavaa. Ei, kyllä ne minulla kelpaa, minä otan. Keräile. Ei kuule missään tapauksessa. Kato, sen takia just on henkilökunta, että ne pitää paikat puhtaana. Niin. Puhuukohan se nyt minusta? Se tämä vuoristoneuvos Tuuras on ehdottomasti eniten rikastuttanut meikäläisen elämää. Se! Ainakin 50 tonnia siihen pitää uhrata. 100 000. 500 000. Mihin se nimi tulee? Se Uuno tyri taas kaiken. Ja nyt tämä saa riittää. Enpä ole ennen ajanutkaan kaupungilla 120. Ihan vaan tullakseni pelkkää nakkia katsomaan. Isä Kiltti, tuohan on hyvä ajatus. Se tuntuu hyvältä. Mutta ei voi olla. Miten niin ei voi olla? No koska Uuno keksi sen. Täytyy päästä ministerin puheelle heti. On hätätilanne. Valitettavasti se ei nyt käy. No se on pakko käydä. Minä tulen tänne taksilla Keski-Suomesta asti. Pelkästään tapaamaan ministeriä. Ja taksamittari naputtaa koko ajan. Harmin paikka, mutta ministeri on nyt juuri kesälomalla. Kesämökillä. Kesämökillä? Missä se mökki sijaitsee? No sinne on melkoinen matka. Se on tämän Kitumajärven rannalla Purolassa. Ei ole totta. Sieltähän minä justiin tulen. Tuli tämmönen mutka, että se ikään kuin tie kiertää siis kartalla. Ei voi olla totta. On totta. Missä se isäs on? Tuntuu menevän renki tuolle päin. Mutta jos appiukko etsii siis tätä kauppakirjaa, niin se on kyllä meikäläisellä taskussa. Pellets en kyllä rupea. No mistä?